Hyvää huomenta päivää ja pystyttämätön tämän teksturipäkin pois, niin tehdäänpä se tähän näin video alkuun, kun te ette tästä tykännyt, mennään defaultille. Näin. Näin defaultille, niin ei tarvitse teidänkään enää vikistä tästä teksturipäkistä. Pari jaksoa tuli teksturipäkillä, mutta mennään sitten ilima. Mä kyllä itse myönnä, että mä tykkään tosta, mutta kun te ette tykkään, niin mennään sitten ilima. Sehän tossa pari jaksoa sitten laittoinkin, että mistä tuon teksturipäki saa ja sieltä löytyy sitten ohjeetkin, mitä sitten ihan nyt kootellaan tässä hetki tuon lataamista, niin mä haluan vähän teille puhukin. Mä tuossa muutaman päivän päätin, että mä vietän vähän aikaa kaverien kanssa enkä nauhoitellut, ja sitten kun ei tullut koneella kaltuun, niin ei tullut sitten videotakaan julkaistua ollenkaan, ja mä oon tosi pahoillaan sitten, mutta kun tää kesä on, nyt on kesä mikä on. Mutta tällä kertaa me tehdään vähän sorting-systeemiä. No, mä oon valmistellut tämän kaiken sellainen valmiiksi tähän, tämän, mitä me tarvitaan, kaikki tällaiset reitit, mitä me tarvitaan, ja laitan tänne barreleihin osan näistä oreista, sillä näkyy kultaa sun muuta näin, ja otan nyt parissa kerroksessa tässä näin. Tadaa, näin kampetta. Mä nyt me voidaan laittaa nämä tänne. Näin. Koska tehän moni teistä tietää, että mä rakastan yhtä modia aivan helikutusti, ja se on logistic pipe. Otetaan logistic power junction. No niin, me tarvitaan rautaa ja redstonea. Mulla pitäisi olla redstone blokki. Eipä se ole. Näin, tehdään yksi redstone-blokki. Näin. Me saadaan tää power junction. Kyllä, noin. Tarvitaan yksi tällainen. Ja tämä on semmonen, mistä me saadaan virrat tähän järjestelmään. Ja kun meillä sopivasti sattuu täällä olemaan noin, mihinkä me tää muuten laitettais power junction. Niin me voitais laittaa sut noin. Noin laittaa sut ihan hyvin tähän näin. Zombiakin tuntuisi olevan siellä tulossa kaveriksi. Laitetaan sut tähän ja kuten näette, tänne rupeaa tulemaan virtaa. Sitten me sandstoneen siihen ja puhelinkin huultaa. Okei. No niin, meillä on basicit tässä nyt. Nyt me tarvitaan semmosia kuin logistic pipe. Basic logistic pipe. Okei, se on cobblestone transportti klassi. Alright, ei mitään hirveä. Onko se mulla tikkuja tässä? Mulla on puuta, no sillä päästään pitkälle. Kunnolla ja tikkuja. Tai no, varmaan noin riittää hyvin nuotikut. Tum tum tum. Tum. 8 redstone torchi. Sitten me tarvittiin cobblestone. Näin. Otetaan sitä ton verran. Sitten me voitaisiin 6 lasia täältäkin. Noin tulta. 6 lasia. Saadaan peruspaippejakin vähän. Niitä me tarvitaan aina. Noniin. Eli tehdään peruspaipithan on ihan nämä cobblestone paipit tulee näin tästä. Tums. Sitten me tarvitaan näitä dollareseptiä. Eli missäs mun golden gearit on? Siellä on 3 golden gearit. Mä oon vähän valmistellut tätä kumminkin ennakkoon. Me tullaan tulevaisuudessa käyttää tätä Bullcraftin silikoonin reseptiä kyllä. Mitä muuta mukaan puuttuu? No redstone. Diamond pipeja. Ah, lasi. Lasi! Jos ottaa saman tien stäkki täältä sitten. Noin. Kun te ette tykännyt tuosta teksturipäkistä, niin pelataan ilman sitten. Näin. Mä oon vähän ovia päivitellyt. Kaikki tällaista yksinkertaista, mitä jakso tehdä tossa, niin tein. Hän nautin kesästä. No niin, nyt meillä on basic logistic pipeja. Mutta me tullaan tarvimaan chassis pipeja. Lasketaanpa se. Yksi. Kaksi, kolme, neljä. Viisi, kuusi. 7, 8, 9, 10, 11. 11 plus 9, eli 20 chassipipeja, no 24 noita. No pipit saattaa juuri ja juuri riittääkin meidän tarpeisiin. 4 ylimääräistä, eli niistä tehdään chassipipeja. Laitetaan nuo 4 tonne, noin. Tarvitaan kyllä niitä vielä. Chassi. Ja mä haluan chassipipe Mark 2. Logistit chassi. Nämä on ehkä vähän kalliimpia, mutta nämä tarjoilee niin kuin Mark 1 antaa vain yhden paikan tällaiselle moduuleille. 7. Me tarvitaan lisää rautaa. Meikä on vielä ne raudat tuolla. Noniin. Piekkoon me päästäänkin mainailemaan itse asiassa. Oh my god. Ja muuten chassipaa pitää aika vähi. Tän jälkeen, että jätä rautaa. Ja muuhan pakko sitten varmaan lähteä mainailemaan. Mark 2, 13, kyllä, 20, erinomaisesti, juuri riitti. Sitten me tarvitaanko tämmönen kuisi ja kuin, mihin mä hukkasin nämä?
passiivi, vaan polymorphic item sink. Me tarvitaan se iron gear. No me tarvitaan lisää rautaa. Eikö mulla oikeesti tällä rautaa? Ei oo. Mä olin ne kaikki jo johon pois täältä. Perkulee, kun mä olin liiankin tehokas järjestelijä. Täällä. Iron... Ei oo. Apuva! Mulla on rauta aika vähissä jälkeen. Mutta näin. Okei, okay, ton pitäisi riittää nyt tähän tarpeessa. Niin, me ei pystytäkään ehkä tätä kokonaan tekemään. Tällä kertaa mä haluan jättää yhden raudan sinne. Sori. Yksi rauta sinne. Sitten meidän pitää lähteä kyllä rautahuntille. Ihan oikeasti, mulla on rautapula. Sitten mun pitää käydä vähän mainalassa tässä jaksojen välissä. Selvästi, kun mulla ei ironi olekaan. Noin. Sitten me tarvittiin polymorphic item sinkkiä. Me tarvitaan teikäläisiä isolla ja 20 tarvitaan teitä. Ei tarvitakaan kuin 19. Mutta tehdään nyt tuo 9 alkuja. Niin saadaan tämä alulle tämä projekti ja sitten mä teen sitten off-cameran loppuun, koska ne ei olisi näköjään riittäneetkään. 9 noita. No niin, sitten se oli se polymorphic item shinkki. Redstone ja oranne dye. Oranssia oli... Mikäs se oli se yhdistelmi? Punaista ja vihreitä. Hetkinen. Neli unohti mitä on. Oranne dye, oranne dye. Mites tulikaan vihreitä? Mites tehtiinkään orange dye? Keltaista ja... Punaista on se hyvä mennä. Ei oo siellä mitään keltaisia kukkia. Mulla on mukaan oikeesti keltaisia kukkia. No jo nyt menee haastavaksi. Mä tein mun red dyeta, mutta mä tiedän sitten missä mun red flowerit on. Mutta joo, mäpä käyn tossa hommaa olemassa välillä vähän red väriaineet ja mä tuun kohta takas. Pieni hetki. Nyt tuli haettua sitä oranssia väriainetta. Tai oikeesti tuli haettua punaisia ja keltaisia kukkia ja sitten mä teen oranssia. Pölyfmörfikkeä. Olisiko meillä kaikki? Didi on 9, varaa justiinsa, hieno. Sitten se oli se quicksortti. Tarvitaan lapista. 2 kappaletta. Okei, me olisi voitu käyttää myös extractor-moduulia, se olisi ollut ehkä halvempi, mutta quicksortti on sellainen, että se hyödyntää vähän eri tavalla näitä asioita. Eli me tarvitaan shasheja, basic logistikkeja ja teitä. Noin, nyt meillä on kaikki siinä. Alright. Niin, no joo, meillä olisi yksi asia unohtunut, mutta meidän pitää liittää sutkin tähän perusverkkoon. Näin. Sassi siihen. Jos vielä laitetaan suovaa. Peitänpä sut näin täältä. Cobblestone putke täältä. Noin. Noin ja ei. Moi hienoa näitä ihania bugeja välillä. Ja ei siihen. Siihen. Noin. Nyt mulla pitäisi olla verkossa virrat. On hienoa. Erranomaista meillä on virtaa verkossa. Verkossa virtaa. Sitten vetään näin. Sieltä vähän kaapeluu. Tai putkee, miten te nyt haluttekaan sanoa. Mä en tiennytkään, että te yhdistytte te putket siinä vaiheessa. Okei, sitten meidän pitääkin tehdä tässä vaiheessa tällaisia astemppuja. Hienoa, ja nyt mä onnistuin itteni jumittaa jotenkin tänne tietenkin. Enpäs onnistunutkaan. Jee! Ja taas yö. Tää on ärsyttävää tässä pelissä välillä. Sitten lyö vähän shashipaippeja. Näin, näin, näin ja näin ja näin ja näin ja näin. Näin. Riittäisköhän se, että tossa on tollanen. Tududi. Tähän me ei tarvitakaan tollaista. Okei. Okay. Alright. Tässä tulee vähän ongelma. Näin. Ja näin. Lyönpäs vähän pölymorfikki siihen, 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 ja siihen. Ja yksi olisi tarvittu lisää, saatu yksi alakerta. Mutta joo. Mikähän me tämä ratkaistaan, tämä ongelma tästä. Kun mä en haluaisi tehdä mutkaa eikä mitään tollaista. Ja me voidaan tietenkin vetää näin se hieno. Vähän oikastajaan, näin. Tehdään vähän tämmösiä outouksia tässä. Mä en aina ajattele asioita loppuun, niin tulee tämmösiä tyhmiä ratkaisuja. Mutta sori, mulla on vähän äänikin painuksissa, jos jotkut huomaa asian, niin
Noni. Ei me suu sellaista, vaan suuhun me laitettiin. Ei sassi, vaan tällä. Meillä tulee tulevaisuudessa olemaan parempi ratkaisu tähän asiaan sitten, että älkää huolehtiko yhtään. Tarvitaan tuolta se basicki nyt. Nyt me pitää tuoltakään hakea se basicki. Me voi tänne ylös vielä vetää näitä. Tätä lisää sasheja ja tollasia. Mä hoin ne off-kamerana sitten tämän valamiksi, mutta nyt te näette tämän perusidean. Mikä tässä on? Noin. Wool. Villa takaisin. Okei, me tarvitaan yksi logistitsassi siihen ja voilà. Tämän nyt pitäisi periaatteessa olla täysin toimiva. No niin, sitten meillä on vielä tämä yksi quicksort-moduli täällä. Toivotaan, että tämä nyt lähtee toimimaan tällä. No niin. No niin, kato, näette sillä sekä moduli läpi vähän, että mitä se voi laittaa tuolta. Ja sitten se quicksorttaa täältä, niin kato, sillä lähti kulta. Miks mulla on täällä muuten eri silveri kuin tuolla toisessa? Mielenkiintoista. Näin. Siellä olikin vaan kulta ja nyt mä häiritsee tuo silveri eroavaisuudet täällä. Ihan aivan oikeesti. Siellä on Vyroxy, Shadowy, Silveri. No niin, nyt se. Otetaan vasta vähän näitä. Jätetään tonne tuo 29, niin te näette jotakin hauskaa. Näin. Otetaan nämä täältä. Näin ja näin. Pistetään teet sinne. No niin, mikä sinne? Kuten näette, quicksorttikä hyvin läpi tota ja ironit voi laittaa, siltä lähti ironit, kohta lähtee liikkeelle, silverit lähti. Mutta nyt oikeastaan mulla on enää homma, että mä tarvin lisää noita pölyfytmorppeja, lisää noita muita paippeja, niin me saadaan tämä hyvin kasaan ja sitten meillä onkin noja ingottien järjestelyä varten ja oma järjestelmä. Ja Mark 2, kun se valintatelevitelle tulevaisuudessa, että miksi me valittiin Mark 2, siihenkin on syynsä. Näin, nyt täällä on paipit valmiina suurin piirtein olisi. Alumiuniumia, invari, koppari tossa siellä. Noin. Tarvitaan vielä toiset 9 tollasia yhtiä. Mut meidän rautatilanne, kun on kokonaisesti 27, niin et siinä on hieman haaste. Mutta esimerkiksi jos me otetaan nämä täältä. Näin, otetaan nämä nyt tästä. Mennään katsomaan, kuinka tämä järjestelmä huitaa nämä. Ja katsotaan, seurata vähän putkia. Seurata putki näitä, mitä se tekee se. Noin. Kun me kyttäällään täällä tätä putkea, niin kohta pitäisi näkyä kampetta liikkuvan tuolla. Noni, liikkuu. Hei, sieltä lähti. Nyt seurataan täällä. Siellä menee, sieltä ne tulee. Ja järjestelmä tunnistaa, että silverin paikkaa siinä. Dodi, ja meillä kun on rautatilanne tosi heikko. Mä käväsen tässä välissä, ainakin mä aina olemassa seuraavaan ja tämän jakson välissä vähän kampetta. Mutta yksi asia me muuten voitaisiin tehdä tässä jaksossa vielä. Yksi pikku asia me tehdään. Otetaan täältä nyt nämä ylijäämät tänne näin ja kultanugetit. Te voisitte kyllä muuttua takas kullaksi. Nugetteina te olette hieman hyödyttömiä. Noin. Näin. Tämä on vasta ensimmäinen osio tätä mun järjestelmääni. Tullaan varmaan nämäkin kaikki muuttamaan logistic-pipeiksi nämä täältä. Että älkää hätäilkö sen kanssa. Kun meillä nyt tää basic-verkko on tässä. Oh my god. Oh my god, mulla on redstone tuolla. Nois. Mites tuo saa 3 osaa? 7, 7, 8, 8, 8. Noniin. Nämä vaatii kato vähän redstoneja nää moottorit, mitä mä tähän päivitin. Heated redstoneja vähän avuksi tuottamaan. Ja varmaan laittaa tuohon perus laavageneraattori vaihtaa tähän tilalle näin, kun meillä kumminkin tuo laava nyt on infinite ja täällä on musta tomateja. Seuraavaksi mä tullut tarviin lisää obsidiania. Mutta näin, sieltä se rupesi täyttymään. Mutta joo, tämmönen basic pika jakso teille nauhoiteltu. Ehkä pari pieni pätkä se tuli, on tosi pahoillaan, mutta nukutapas päivä. Ja lisäjaksoja tulee sitten mukaan, kun mä saan lisää materiaalia, rautaa ja tollasta, niin sitä tulee sitten lisää. Käväsin tässä välissä mainailemassa seuraavassa jaksossa, tuohon mä oon valmis. Ja hetkinen, yksi asia muuten me tehdäänkin tässä jaksossa vielä. Yksi pikku asia tehdään vielä, kun mä sanon teille moikka moi. Olisiko mulla yhtään kirjaa missä? Tuolla yksi kirja, kiitos. Sitten me tarvitaan parit blokit. No.
Mä siivoon sitten nuo jäljetkin tuossa off-kamerana tosta, että noita ei seuraavalla kerralla edes näy noita. Ja mä näytän tulevaisuudessa, miten me saadaan tehty tuo järjestelmä pikkusen puhtaammin, sanotaanko näin. Mutta mä käyn tekemään yksi pikku asia tässä. Koska mä paluumatkalla, niin mä näin täällä jotain. Täällä näin, mitä me tarvitaan aloittaaksemme. Ars Magica aloitellaan tossa myös. Ars Magica vähän näitä magiamoneja. Mä en oo niitä niin mielellä. Oh my god. Yksi asia sitten unohtu. Mä tiedän, että mulla on yksi vreini tuolla, niinpä tullaan se laittaa. Tarvitaan freimi. Kyllä on kyllä niin turhanpäiväinen oloinen jakso mun mielestä, mutta saittepä jotakin hauskaa katseltaa. Niin tuo quicksorduri-moduuli valittiin sen takia, koska se on sillä, että se vaan työntää ne pois, mitä sillä on paikka, mihin mennään. Tiedän, että mulla on täällä letter frame. Mä muuten tiedän, että mulla on frame. Se on eri asia, että missä. Mä tiedän, että mulla on letter sen verrattuna frame. Ja tikkuja sanoo tosta. Mä tiedän, että mulla on leateri täällä. Tuolla. Tarvitaan yksi leateri. Näin. Noin. Pum. Ja sitten tehdään näin. Ja frame oli näin. Tähän on ihan vaniljakampetta. Tätä ei pitäisi olla kenellekään mahdoton, mutta... Näin. Nyt otetaan toi pois, ettei kukaan rupee huuta. Noin. Frame tehty. Item frame. Näin. Ja nyt mennään takas tonne, missä meillä oli. Tämä kylähomma. Ja meidän pitäisi vielä jotenkin keksi, miten me se yksi apinakumkkukin hoidellaan ja voitetaan. Ja tuolla näkyy hyvin tuo noin. Ja kaikki mitä meidän tarvitsee tehdä tästä eteenpäin on puto yksi tollanen kiinni ja kirja siihen. Herätys! Mikä tätä on taas muutettu? Aiku hetkinen. Alo. Hei. Noni! Oli vaan väärässä kohi. Toi, näytti hienot partikkeliefektit, kun mä laittoin partikkelit päälle. Kaitaanpa sillä välin vähän kaktuksia, toi tekee työtänsä. Kaktuksia me tarvitaan koko ajan kaktusgreeniä ja sun muihin näihin, niin mä oon yleensä nyt aina kaatellut näitä kaktuksia täällä. Yritän tätä mun X of the streamia. Nyt joutan melamaan. Noniin, joko sä sit valmis? Yeah. Ja näin, me saatiin... Sut laitetaan siihen takas. Arcane Compendium! Kyllä! Tätä me tullaan tulevaisuudessa vähän tutustumaan tähän ja... You have unlocked six of the arcane. Kyllä, me tullaan... Arsematchikaksi, niin kuin minä sitä sanon. Minä joudun myöntämään, että mä en... Mikä se modern rakastaja on. Mutta ensi kerralla me varmaan tehdään jotakin muutakin hauskaa, kuin vähän taikoja edes aloitellaan vielä ensi kerralla, mutta tulevaisuudessa me tehdään niitäkin. Mutta nyt Nelivarvas sanoo kaikille moikka moi! Muistakaa painaa tykkäysnappia logistikki paipeelle! Moi moi!